olen Jaana. Tervetuloa tänne mun kanavalle, jossa keskustellaan hitaammasta elämästä, maalla asumisesta ja sellaisesta läsnä olevammasta elämästä. Tällä videolla mä aion nyt kertoa siitä, että onko tässä maalla asumisessa mitään asioita, jotka kaduttaa. Me ollaan asuttu täällä maalla nyt 12 vuotta. Ja lyhyt vastaus on se, että ei kaduta. Mä tykkään tosi paljon asua täällä. Mä en ainakaan tällä hetkellä suunnittele tai haaveile asuvani missään muualla. Mutta sitten taas toisaalta pidempi vastaus on se, että on joitakin sellaisia juttuja, joita olisi ehkä voinut miettiä vähän enemmän ennen tänne muuttamista. Joten ehkä tämä voi olla nyt semmoisena vinkkinä sulle, että jos sä haaveilet maalle muutosta ja hitaammasta elämästä, niin näitä asioita voi olla hyvä miettiä etukäteen. Ensimmäinen vinkki on se, että jos sä muutat maalle niin kuin toiveena saada hitaampaa elämää, niin silloin sun kannattaa miettiä tosi tarkkaan, että minkälaisia tekemisiä sä niin kuin itsellesi haalit. Ja sen takia mä olen kuvaamassa täällä kasvimaalla tätä videota, koska me ollaan täällä tehty paljon kaikenlaista. Me ollaan tehty remonttia, me ollaan tehty pihahommia tässä vuosien varrella. Ja tää kasvimaa on yksi niistä ehkä semmoisista isoimmista asioista, mitä me ollaan täällä tehty, koska tää on raivattu ihan sellaiseen niinku rikkaruohottuneeseen pöheikköön ensinnäkin tää alue, ja sitten tietenkin tämän ylläpidossa on ollut paljon työtä. Ja niin kuin mä aikaisemmin keväällä kerroin yhdessä videossa, niin mulle tuli keväällä sellainen fiilis, että nyt tänä vuonna mä aion pitää tästä kasvimaasta vähän taukoa, koska niin ihanaa kun täällä puuhastelu onkin, niin musta alkoi tuntua, että joskus se on vähän liikaa. Mä halusin tehdä muita asioita, mä halusin aikaa myös vaan olla kesäisin. Kesät on aika kiireisiä yleensä. Ja tässä kävi silleen ihanasti, että mun lapset innostu tästä, että he pääsis tänne niin kuin viljelemään mun sijasta. Ja nyt esimerkiksi mun poika on kasvattanut tässä noita avomaan kurkkuja. Tässä hänellä oli porkkanoita. Ja tossa on mun tyttären kesäkurpitsa ja jättikurpitsa. Eli he on ottanut osan vastuusta täällä. Ja sit lisäksi mä oon kylvänyt tänne paljon kukkia. Mä kylvänyt sellaisia kaikkia helppoja kasveja, niin kuin härkäpapua, jotka kasvaa ihan itsestään tuolla ilman, että niille tarvii tehdä mitään. Vähän perunaa myös. Ja tää on ollut ihan paras päätös ikinä, että mä oon saanut ottaa vähän rennommin. Ja se pointti tässä nyt onkin se, että mun mielestä jokaisen kannattaa miettiä niitä omia voimavarojaan, että mikä on se mitä jaksaa. Ja ne voimavarat voi myös muuttua matkan varrella ja se on ihan ok. Ei ole pakko puskea jotain väkisin, jos tuntuu, että nyt mä haluan tehdä jotain muuta välillä. Tilli. Tässä on meidän kisu Tilli. Ja tietenkin meitä on siis erilaisia. Meitä on, jotkut niinku haaveilee omavaraisuudesta ja se on niinku se tärkein syy, miksi vaikka muuttaa maalle. Ja mä en niinku sano, että siinä olisi mitään vikaa tai että kaikkia koskisi tämä sama asia. Mutta mulla on semmoinen kokemus itsellä, että ne omat haaveet on aina vähän isommat kuin mitä jaksaa sitten oikeastaan tehdä. Et se kannattaa ottaa huomioon, ettei uuvuta itseänsä näissä hommissa. Ja toinen juttu on noi viinimarjapensaat ja omenat ja kaikki. Täällä on hirveästi kaikkia pensaita ja puita, jotka tuottaa satoa ja se on siis tosi ihanaa. Mutta mä olen myös nyt hyväksynyt sen, että se on ok, jos mä en poimi kaikkia viinimarjoja vaikka tai omenoita, koska on myöskin rajallinen se määrä, mitä me pystytään niitä syömään. Niin kuin se, että en niin kuin halua tuntea huonoa omaa tuntoa siitä, että mä en tee kaikkea, mitä, niin kuin, mihin olisi mahdollisuus tai mitä joku toinen tekisi. Toinen on sitten toi talon remontointi. Me ollaan sitä paljon laitettu, mutta nyt ollaan vähän semmoisessa vaiheessa, että ollaan miehen kanssa niin kuin yhdessä päätetty, että tällä hetkellä ei ihan hirveästi mitään tehdä, että nyt on hyvä pitää taukoa. Toki mun mies on tänä kesänä tuolla maalannut kattoa ja se on ollut tärkeä homma, mutta
semmoiset isommat rempat on meillä nyt tauolla ja välillä jopa tuntuu, että alussa me joitakin juttuja ehkä remontoitiin jopa liikaa. Että semmoinen niin kuin vähempikin korjaaminen olisi riittänyt. Toki se on vähän niinkin, että se on turha jossitella jälkikäteen, että mitä nyt olisi pitänyt tehdä tai mitä ei olisi pitänyt tehdä. Että kaikki meni varmaan ihan hyvin niin kuin meni. Vai mitä, Tilli? Mun toinen pointti on se, että maallemuutto yksinään ei tuo niin kuin elämään hitautta välttämättä. Että jos miettii vaikka sitä, että jos on työpaikka jossain muualla ja pitää jatkuvasti joka päivä matkustaa jonnekin pitkän matkan päähän, niin sehän voi tehdä elämästä pelkästään sellaista kiireisempää, että asuu maalla. Siihen vielä päälle kaikki lumityöt ja kodin kunnostukset ja kaikki sellainen. Ja jos on töissä vaikka semmoisella alalla, jossa on semmoinen kiireen kulttuuri, vaikka sä tekisit etätöitä, niin se kiireen tunne voi välittyä sieltä sähköpostien kautta ja etänä sieltä kiireisestä kaupunkimaailmasta, vaikka itse asuisi täällä. Mutta toisaalta on toki niin, että siis tämä ympäristö, tällainen hiljainen ympäristö, niin se tuo siihen elämään mahdollisuutta rauhoittua, mahdollisuutta hiljaisuuteen. Mä en tiedä, onko tähän nyt mitään sellaista yksiselitteistä ratkaisua, koska mä jotenkin ajattelen, että mikä tahansa ammatti voi olla stressaava. Jos miettii vaikka jotain maanviljelijän ammattia, joka kuulostaa kauhean lepposalta, mutta on siinäkin taloudellista painetta ja huolta siitä, että millaiset säät on ja millaiset sadot tulee. Että ei se asia ei ole niin yksinkertainen. Ehkä enemmänkin pointtina se, että maallemuutto on vaan semmoinen lähtökohta tai alku, että voi ehkä löytää sitä hitaampaa elämää, mutta se vaatii silti työtä oman mielen kanssa, että on itse riittävän hyvä, vaikka ei ehtisi tehdä kaikkea, mitä on suunnitellut, ja että oppii päästämään henkisesti irti siitä oravan pyörästä myös. Sitten on tietysti myös se, että ei täällä pienillä paikkakunnilla välttämättä ole helppo löytää töitä, että se on varmaan myös se yksi syy, miksi niin moni saattaa haaveilla maallemuutosta, mutta ei sitten kuitenkaan toteuta sitä. Yksi semmoinen, minkä mä ehkä tekisin toisin, on se, että mä varmistaisin sen, että millaiset noi nettiyhteydet on siinä paikassa, mihin aikoo muuttaa. Meillä esimerkiksi täällä on aika vaihtelevat ne nettiyhteydet ja lisäksi ihan mobiiliverkkoyhteyskin on tosi huono, että täältä voi olla vaikea soittaa. Ja se on toki sellainen, että se voi myös muuttua ajan mukana, että se ei välttämättä takaa mitään, että vaikka se olisi hyvä silloin, kun jonnekin muuttaa. Ja tietenkin semmoinen käytännön asia, että auto on aika lailla välttämätön täällä. Ja sitten, mikä itselle on vähän sellainen hankala juttu, että sitä haluaisi elää ympäristöystävällisesti, mutta sitten käytännössä on riippuvainen tuosta autosta, koska ei täällä mitään julkista liikennettä ole. Et se on yksi semmoinen ristiriita täällä asuessa. Ja ihan semmoisena käytännön vinkkinä myös se, että jos muutat maalle, niin ota selvää siitä, että kuka auraa talvella lumet tiestä, että jos on vaikka yksityistie, koska se vaikuttaa ihan tosi paljon siihen, että miten sieltä pääsee liikkumaan. Kolmantena asiana on sitten se, että vaikka mä tykkään tosi paljon olla yksin, ja mä taisin tehdä videonkin siitä, että miten mä tykkään olla yksin, niin nyt musta on viime aikoina tuntunut, että mä voisin kyllä hyötyä siitä, että mä olisin vähän enemmän ihmisten kanssa tekemisissä myös ihan livenä, eikä pelkästään etäyhteyksillä, koska kyllä tänne maalle helposti erakoituu, kun tykkää olla yksin ja tykkää tehdä tämmöisiä yksin tehtäviä asioita, niin siinä helposti käy niin, että sitten ei välttämättä tule lähdettyä just sen takia, että ei halua aina olla ajamassa ja kuluttamassa bensaa. Eikä niitä, onhan täällä nyt harrastusmahdollisuuksia, mutta ei ehkä niin paljon valikoimaa kuin jossain isommissa kaupungeissa. Meillähän kävi täällä silloin alussa, kun me muutettiin tänne, niin hirveän paljon vanhoja ystäviä kylässä. Ja se oli ihanaa, mutta nyt on tavallaan moneen semmoiseen kaupunkiystävään on vähän jäänyt se yhteydenpito, eikä siis pelkästään heidän vuokseen, vaan se, että me ollaan itsekin oltu laiskempia käymään missään kaupungissa sitten enää.
Niin jotenkin se, että kannattaa pitää niin kuin mielessä se, että haluaako tosiaan olla niin paljon yksin vai voisiko jollain tavalla enemmän pitää niitä sosiaalisia yhteyksiä myös yllä. Mutta kaikkineensa siis mä olen tosi tyytyväinen täällä maalla asumiseen ja mä en mitenkään aktiivisesti suunnittele täältä pois muuttamista. Tosin en myöskään kiellä sitä, että joskus sellainenkin vaihe saattaa elämässä vielä tulla. Nyt mä haluaisin kuulla myös sulta, että ootko sä ensinnäkin, asutko maalla, onko sulla siinä niin kuin plussia ja miinuksia. Jos et asu maalla, mutta haaveilet siitä, niin mikä sua estää muuttamasta? Minkälaiset tekijät? Meillä oli tänään täällä tämmönen assistentti. Meillä oli Tilli, joka oli vähän niin kuin auttamassa tässä hommassa. Hyvin auttaa. Ai niin, mulla on se uutiskirje, täysin uusi. Löydät linkin siihen sieltä tämän videon kuvauksesta ja myös tämän koko kanavan kuvauksesta. Käy liittymässä siihen, jos se sua kiinnostaa. Saat muuta postia noin kerran kuussa. Eipä sitten muuta kuin muista pitää huolta itsestäsi. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!